YouTube, täällä on vähän spesiaali video, koska täällä on mun mukana Smurfimatti. Kattokaa, täällä on tällaisia euron karkkeja. Nyt on kivaa murskailla silleen näin. Äijä, kato, täällä on brownieita. Hyi. Tai kyllä ne on aika hyviä. On tulossa. Kattokaa, täällä on tällaisia ihmeen apinoita. Mitä? Mä kuristaa sun. Täällä on ihme apina. Turpa kiinni. Neekeri. Mikä on penkin? Tää on kyllä neekeri. Turpa kiinni, vauva. Joku vauva huutaa täällä. Sekoilu alkakoon. Tuu tänne. Me saatiin ykäperää äsken. Me juosti ihan täysiä. Niin tuleekin! Ei! Se tulee! Se juoksee! Se on sellainen aikuinen mies! Ohi se auki! Jes! Tää hissi oli auki! Jes! Ei se juoksee portaita, mä kuulin. Ei, se juoksee portaita. Äkkiä. Kattokaa muuten tätä muotoa. Hyvän muoton. Joo, tosi hyvä. Äkkiä kiinni. Mene! Se oli tos. Ei vitsi, näkyykö sun naama? Läntiis. Niin muuten. No niin. Mä melkein kuvasin peiliin. Ei oo. Tuolla on kyttäauto. Voi jumala. Kalle, sun naama taas. Me mennään pelaa pelejä kirjastoon. Noniin, me tultiin hissistä äsken pois. Nyt me mennään vähän pelaamaan. Vapaus. Niin, me ollaan jo pelattu. Äsken tultiin pelihuoneesta. Ui juu, täällä on tölkki. Kattokaa. Niin tölkki. Ui jumala. Ota mukaan. Ota säätä. Paus. Ei saa kuvata kirjastossa, niin mä laitan näin. Onko täällä? Hyi, jotain banaania. Me mennään portaita nyt, YouTube. Ei vittu, se ykää tulee. Ei vittu. Joo, ihan sama. Tuu. Paussi. Päästin karkuun onneksi. YouTube, me mennään johonkin paikkaan nyt. YouTube, me mennään johonkin paikkaan. Mennäänkö vaikka tonne K-Superiin? Joo, se on tuolla. Nee. Tuo neekeri auto ja päältä. Niin. Onkohan täällä pulloja YouTube? Täällä on tällainen kokonaan musta tölkki. Onkohan tässä pantti? Ei. Kattokaa miten vitu hitosti nää menee. Kattokaa kun hitaasti tää menee. Eikö mitään?
Mun pitää jättää reput tähän, ettei kukaan luule, että mä oon pöllillä. Nyt. ES on tosi hyvä juoma. Pitäisikö ostaa? Ostetaan. Joo, ostetaan. Täällä on aika hyviä karkkeja. Me tultiin tänne takaisin, kun me äsken juotin ES. Kattokaa miten hyvän näköistä tää on. Niinku, ai että. Täällä on tällaista rusina hasselpähkinä. Hyi. Tää olisi varmaan ihan hyvää, tällainen ässämiksi. Ostetaan 25 kappalea. Joo, me ollaan niin rikkaita, vaikka onkin näin kallista. Niin. Lopet paussien. Nyt menossa kassalle ostamaan nämä. Ja vielä karkkipussi. Niin. Nyt ollaan menossa kassalle ostamaan nämä. Me ostetaan tällainen Omarin karkkipussi, tällainen aika hyvä. No niin, mennään. Oota me mennään, no niin,